Oikein mukavaa uuden viikon alkua, ja täällä on Altti on jälleen vetämässä uutta osasta tässä aikajana useampaa pohditaan podcastissa, ja nyt on täysin ennen tutkimaton aihe tässä mulla käsittelyssä, jota mulla on mua kanssa on käsittelemässä mies, joka saa itsensä esitellä. Joo, mä olen Jari Jussila, mä olen radioamatööri, ollut vuodesta 70 saakka, eli 53 vuotta, ja joku sanoo, että tämä radioamatööritoiminta on mun ainoa elämäni. No kyllä mulla muukin elämä on ollut, ja suurimman osan työelämää, niin mä olin MTV Oy:n palveluksessa. Mutta kieltämättä tänä päivänä olen täysipäiväinen radioamatööri. Aivan. Ja nyt kun kaikille niille, jotka ei tiedä välttämättä, mitä radioamatööri on, niin sanopas sä, Jari, alan rautasena ammattilaisena, että onko tämä Wikipedia-artikkelin selitys ihan totuudenmukainen? Kyllä tämä pitää aika hyvin paikkansa. Radioamatöörin määritelmä on vuosien aikana muuttunut, mutta tänä päivänä se juuri tarkoittaa henkilöä, joka suorittaa tutkinnon ja saanut radioluvan ja saa pitää tietyillä taajuusalueilla yhteyksiä muiden radioamatöörien kanssa. Eli mulla on täällä radiolähettimet ja antennit ja kaikki. Joo, aivan. Aivan, ja sitten mä sitten tässä mielenkiintoista on se, että mennään ihan tähän historiapuoleenkin, mutta tässä on mielenkiintoinen lista tunnetuista ihmisistä, jotka on radioamatöörejä, niin tässä on ihan tällaisista lauluihmisistä aina kuninkaisiin asti, että monen kirjava joukko. Joo, pitää paikkansa, ja joidenkin kanssa noista olen pitänyt myöskin radioyhteyden. Aha, ootko pitänyt jopa vaikka Espanjan kuninkaan kanssa yhteyksiä? No itse asiassa olen pitänyt hänenkin kanssaan. No olen niin. pitänyt myöskin Jordanian kuninkaan kanssa. Aha. Ja semmoinen, joka valitettavasti ei tuolla listalla näy, niin Sikkimin kuninkaan kanssa pidin 70-luvulla muutaman yhteyden. Se on No niin. sitten jo ihan toinen tarina. No niin, se onkin hyvin monenkirjava joukko on tässä radiotoiminnassa. Mutta nyt tässä keskitytään tähän radioamatööritoiminnan historiapuoleen ja siihen, että miten se on vaikuttanut monen asiaan niin Suomessa kuin ulkomailla. Ja kun tätä jaksoa suunniteltiin esivaiheessa, niin sä muistan sun Jarin sanoneen sekin meidän keskustelussa WhatsAppissa tai puhelimessa ihan, että radioamatööritoiminta on vaikuttanut jopa tämmöisen perinteisen radion toiminnan edistymiseen niin tekniikan saralla kuin muuten. Niin voisi kysyä näin jossitellen, että minkälaista olisi ihan perinteinen radion kuunteleminen ja kaikki radiotoiminta niin sekä tyyliin yleisradiossa että kaupallisilla kanavilla, jos ei oista, kuka olisi keksinyt ikinä tätä radioamatööritoimintaa? Joo, tuo on hyvä kysymys. Se on hyvä kysymys, ja tavallaan pitäisi mennä siihen määritelmään, mikä on radioamatööri. Mutta silloin 100 vuotta sitten, tai itse asiassa 120 vuotta sitten, kun radiota alettiin keksimään, niin ne keksinnöt tekivät yksityiset keksijät. Eivät olleet radioamatöörejä, he olivat keksijöitä, aikansa edellä olevia ihmisiä, jotka tutkivat radioaaltoja, keksivät tai ikään kuin löysivät radioaallot, kehittivät lähettimiä, vastaanottimia. Eivät he olleet niin kuin sinä päivänä radioamatöörejä tämän päivän määrityksillä. Mutta jos näitä yksittäisiä keksijöitä, siellä on Edison ja Wattia, Marconi ja sun muuta, jos heitä ei olisi ollut, niin ihan varmasti koko radion keksiminen ja löytäminen olisi myöhästynyt 10 tai 15 vuodella. Oh. Eli tavallaan niin kuin nämä yksittäiset henkilöt keksivät radion, ja kun se oli tarpeeksi kypsä se keksintö, niin sen jälkeen siihen tulivat valtiot mukaan, valtiovallat, ja valtiovallat sekä Suomessa että kaikkialla muualla huomasivat, että
tämä saattaakin olla aika vaarallinen keksintö. Ja sitten alettiin kieltämään yksityistä radiotoimintaa, ja radiotoiminta otettiin valtion huostaan, niin kuin Suomessakin. Niin, kyllä, ja Suomessa alkoi, oliko 1926, kun alkoi tämä nykyinen yleisradioyhtiö, kyllä. Niin, kansankielellä Yle, niin voisi ajatella näin, että siis jos ei olisi ollut tällaisia varhaisia vai pioneereja radioamatööritoiminnan saralla, niin sitten jos koko tämän meidän yleisesti tunteman radiotoiminnan alku olisi ollut hyvin, hyvin toisenlainen. Se olisi ollut hyvin, hyvin toisenlainen ja luultavasti myöhästynyt kymmenkunta vuotta. 26han tosiaan perustettiin Yleisradio, ja alkuaikoina Yleisradio ja yksittäiset yleisradioasemat ympäri Suomea toimivat yhteistyössä. Mutta sitten kun mentiin 30-luvulle, Yleisradio, sanotaan kauniisti, pakkolunasti kaikki yksittäiset asemat, tosin korvausta vastaan, korvaus oli Ylen osake, ja sitten 30-luvun alussa Yleisradiolle annettiin yksin oikeus yleisradiolähetyksiin. Joo, ja sehän oli, ja se oli nimenomaan radiopuolellahan, Ylellähän oli ihan selkeä monopoli vuoteen 1985 asti. Kyllä. Joo, se on hyvin semmoinenkin vaikutus ollut, että se on semmoinen juttu, mutta sitten myöskin sitten, kun sä mainitsit, että sä olet ollut MTV:llä aikanaan, niin TV-puolellahan Ylellähän ei ollut ihan täydellistä monopolia. No kyllä oli Ylellä täydellinen monopoli, mutta nyt kun otit asian esiin, niin radioamatöörit olivat kehittämässä suomalaista TV-tekniikkaa. Siellä oli TES-TV:tä ja muuta, TAM-TV:tä 50-luvulla, ja siellä ne tärkeimmät kehittäjät olivat radioamatöörejä. Ja sittenhän Yleisradio osti TES-TV:n, TAM-TV:n, ja mitä siellä tapahtuikaan, ja televisiotoiminta sitten monopolisoitiin Yleisradiolle pitkäksi aikaa, kunnes MTV sai sitten Yleisradion toimiluvan alla oikeuden lähettää ohjelmia ja mainoksia. Ja sitten se pikkuhiljaa siitä muuttui nykyisen muotoon. Joo, mielenkiintoista, että jos miettii kanssa, niin vaikka tässäkin on tarkoitus puhua vain tästä radiotoiminnasta tässä jaksossa, niin jos kun mainitsit sitä, että nämä radioamatöörit kehitti tätä TV-tekniikkaakin, olisiko siellä, kun äsken alussa sanoit, että ilman radioamatöörejä ei olisi koko yleisen radiotoiminnan historia alkanut paljon myöhemmin, niin olisiko sitten TV-lläkin käynyt samoin? No tietenkin täytyy sanoa, että eihän Suomi ollut se ainoa, joka kehitti suomalaista TV-toimintaa, kehittivät radioamatöörit, ja näin varmaan muuallakin maailmassa. Mutta tämä on ihan sama juttu kuin radiotoiminnassakin, että radioamatöörit, yksittäiset keksijät, yksittäiset pellepelottamat tekivät tekniikkaa, ja kun se oli kypsä, sitten valtiovalta otti sen itselleen. Joo, se on silleen mielenkiintoinen homma, että se on noinkin kokonaisvaltaista ollut, ja sitten jopa siis tämmöinenkin, että kun tänäkin päivänä, kun me tässäkin puhutaan, tammikuun lopulla 2023, niin ihmiset kuuntelee sekä perinteisistä vastaanottimista radiota, että sitten myöskin nettiradiota, oli sitten töissä tai koulussa tai missä tahansa, niin silläkin on ollut suuri vaikutus ihan meidän arkisiin kokemuksiin sillä, että silloin takavuosina yli 100 vuotta sitten niin oli tällaisia pioneereja, edelläkävijöitä, jotka keksi tuommoisen toiminnon ja loppu on historiaa. Joo, juuri näin. Joo, se mielenkiintoinen homma. No, vaikka tässä nyt ei ole tarkoitus ihan niinkään sun elämää sikäli käsitellä, mutta kiinnostaa tietää, kun tämä ala ei ole mulle tuttu ollenkaan, että mikä sut sai silloin nuorena miehenä niin lähtemään tämmöiseen hommaan? Se on hyvä kysymys, ja mä oon sitä monta kertaa kirjoittanut ja puhunut monessa jutussa. Mun isäni rakensi veljensä kanssa radioita 50-luvulla Satakunnassa.
radioiden rakentaminen oli silloin semmoinen niin kuin halpa tapa saada kotiin radio. Ja isä oli tilannut semmoisen lehden kuin Harrastelija. Se on monelle tuntematon, mutta Harrastelijan päätoimittajana oli Osmoa Viio, ja Harrastelija-lehti muuttui Tekniikan maailma-lehdeksi, muistaakseni 56, eli se oli Tekniikan maailman edeltäjä. Ja hyvin paljon keskittynyt radioharrastukseen, radioiden rakentamiseen. Mä olin 9 tai 10-vuotias, niin mä löysin näitä isän vanhoja lehtiä Ullakolta. Mä kysyin isältä, mikä tämmöinen radioamatööri on. No isä tiesi sen varsin hyvin, vaikka ei ollut radioamatööri. Hän vei mut vastaanottimen luokse, käänsi sieltä pikkasen nuppia, ja sieltä löytyi radioamatöörejä. Ja silloin mä tiesin, mikä radioamatööri oli. Ja sitten se suurin onni oli se, että Vaasassa keskikoulussa samalla luokalla oli Vaasan radioamatöörien kouluttajan poika. Ja siitä vaan sitten kurssille. Kurssi kesti koko talven, ihan syyskuusta huhtikuuhun, ja sitten tutkinto, ja sitten minusta tuli radioamatööri, ja luvan sai vuonna 70. Okei, joo. Se on mielenkiintoinen homma, ja sillä siinä, mutta kun katsoikin näitä kuvia tässäkin, mitä nämä radioamatöörit käyttää, niin vaikka tätä alaa sellaista ei oikein tunnekaan, niin minulla on jonkinlainen käsitys, kun tässäkin näitä kaikenlaisia pempeleitä näkyy, että yli 50 vuodessa varmaan monet laitteistot ei ole varmaan niin paljon loppujen lopuksi muuttunut, että varmasti silloin 70-luvullakin oli tämmöisiä isoja möhkäleitä, niin kuin tätä nykyäänkin kyllä, ollaan. Kyllä. 1930-luvulla, jopa 20-luvulla, jos mä oikein muistan, niin Helsingissä oli jopa 20 yritystä, jotka rakensivat radioita. Joo. Siis radioita kotiin. Ja se oli sellainen niin kuin hyvin, mitä nyt sanoisi, iso teollisuuden haara. Ne oli kidekoneita, niitä oli helppo rakentaa, mutta niillä saatiin Helsinki ja sitten pikkuhiljaa koko muu maa niin kotitalouksille radiot. Aha. Okei. Siis teki jo tämmöinen vähän niin kuin tuonut, jos tässäkin puhun tästä, että kuinka radioamatööritoiminta on vaikuttanut siihen, miten tämmöiset niin kuin muut ihmiset, jotka ei ole tässä toiminnassa mukana itse, on kumminkin saanut niin kuin radiota omaan huushollinsa ja tälleen, niin tämmöinenkin vaikutus on ollut, että sitten kun sitä on levittäytynyt edellisellä vuosisadalla Suomessa tätä radioamatööritoimintaa eri paikkakunnille, niin sitä kautta on tuotu myöskin radiota. Kyllä. Joo. Jos mennään ihan siihen niin kuin radiotoiminnan alkuun, niin 1910-luvulla oli sellainen kuin Nuoren voiman liitto. Nuoren voiman liitto oli todella mahtava liitto Suomessa, ja siellä oli toimintaa kaikissa tavallaan niin kuin käsityöläisasioissa, mukaan lukien tekninen rakentelu. Sinne perustettiin radioyhdistys, Nuoren voiman radioyhdistys, ja NVL:n jäseneksi pääsi, kun rakensi jonkun radiolaitteen tai vastaavan, toimitti sen NVL:lle, se arvioitiin, ja se oli tarpeeksi hyvä, että pääsit jäseneksi. Eli Nuoren voiman liitto tavallaan niin kuin ajoi radioasiaa, niillä oli oma tämmöinen jaostonsa, radioyhdistys. Sitten se radioyhdistys tavallaan riitaantui. Se riitaantui siinä, että oli radioharrastajia, jotka halusivat pitää yhteyksiä muiden radioharrastajien kanssa, eli radioamatöörejä. Ja sitten oli henkilöitä, jotka halusivat lähettää yleisradiolähetyksiä. Kaksi tämmöistä isoa haaraa, jotka, no, riitaantui on vähän voimakas sana, mutta jotka lähtivät kulkemaan eri teitään, ja radioamatöörit perustivat 2021, 102 vuotta sitten oman Suomen radioamatööriliiton, joka alkoi sitten ajamaan näiden radioamatöörien asiaa. Ja nämä radiolähetystä haluavat sitten taas etenivät omalla tavallaan.
Okei, tämä on tuommoinen kuin riidasta lähtenyt tuommoinen vähän jakautuminen, niin tuossa on juuri tuommoinen tyypillinen jossittelun paikka, että mitä jos se riita ei olisi syntynyt ollenkaan, vai oltaisiin saatu semmoinen vähän jonkun toisenlainen niin kuin sopuratkaisu, kompromissi. Niin se on. Mun on vaikea nähdä, mikä se kompromissi olisi ollut, koska se on kuitenkin kaksi niin eri haaraa. Tämä sama kehitys oli monessa muussakin maassa. Ruotsin liiton nimi on sendareamatörer, eli niin kuin lähettävät radioamatöörit. Tanskan liiton nimi on experimentaareamatörer, eli kokeilevat amatöörit. Joka maassa oli hieman samantyyppinen kehitys. Ja niin kuin mä sanoin, että se riita on vähän voimakas sana. Kysymys oli vain siitä, että harrastajat löysivät kaksi tai jopa useampaa polkua, mitä kulkea. Joo, hyvin mielenkiintoinen, hyvin mielenkiintoinen homma on kyllä ollut tuolla silloin jo hyvinkin kauan aikaa sitten, että siinä on mielenkiintoista ollut, ja kuten tässäkin ollaan jo puhuttu, niin on ollut monenlaista vaikutusta, ollut jopa tämmöisiin arkipäivän kokemuksiin, tämmöisen arkipäivän kokemuksiin radion äärellä, vaikka oli sitten kyseessä tavallinen perinteinen vastaanotin tai sitten tämmöinen nykyinen nettiradiosysteemi, niin se on ollut hyvin mielenkiintoista ollut, ja se on, kun tässä vähän itsekin oppii uutta, kun en ole tämmöistä aiheeseen oikein perehtynyt, vaikka onkin kuullut tällaisesta radioamatööritoiminnasta eri yhteyksissä. Mutta 1920-luvulla tai 1920-luvun lopussa, kun yleisradiotoiminta ikään kuin valtiovallat ottivat yleisradiotoiminnan itselleen, niin silloin radioamatööreistä ei oikein pidetty, koska radioamatöörit olivat siellä muiden joukossa, häiritsivät kuuntelua näin muuta, niin kansainvälisesti radioamatööreistä haluttiin päästä tavallaan eroon. Ja muistaakseni 32 kansainvälisessä konferenssissa radioamatööreille määrättiin, että he saavat lähettää vain 200 metriä ja alemmilla alueilla. Niitä alueita pidettiin täysin roska-alueina. Ne oli alueita, joilla ei sen mukaisen tiedon mukaan saatu mitään yhteyksiä. Amatöörit heitettiin sinne tavallaan niin kuin sivupolulle, mutta kävikin niin, että radioamatöörit löysivät lyhyet aallot. Nämä aallot, johon radioamatöörit työnnettiin, ne on ne ainoat aallot, joilla päästään yhteyksiin ympäri maapalloa. Eli tavallaan amatöörit työnnettiin sinne, mitä he juuri halusivat. Oho. Mielenkiintoista vääntöä ollut silloin vuonna 32, ja sillä on ollut aika pitkälliset vaikutuksensa ollut ihan tämän päivän yhteyksien pitämiseen. Joo, siinä. Mutta voisiko ajatella, kun ylipäätään tässä vaihtoehtoisen historian genreissä että kun jossitellaan jonkin asian, tai koetetaan jossitella jonkun asian äärellä, niin päädytään semmoisiin vähän niin vääjäämättömyyksiin, että jonkin asian vähän niin kuin pitikin tapahtua, niin kuin se oikeastikin tapahtui ennemmin tai myöhemmin, ennen pitkään. Niin olisiko tämä samanlainen, mistä sä kuvailit äsken, vähän samantyyppinen vääjäämättömyys, että se oli vähän niin kuin vääjäämätöntä, että ne niin sanotut roska-alueet löydettiin. Joo, oltaisiin ne joskus sitten löydetty, mutta siihenkin olisi mennyt, että varmaan taas 5 tai 10 vuotta enemmän aikaa. Ja joo, sitten kun radioamatöörit löysivät nämä kaikista parhaat taajuusalueet, niin sitten sinne tulivat yleisradioasemat. Joo. Ja sitten radioamatöörit saivat jäädä sinne, mutta radioamatöörille tuli tämmöisiä kohtuullisia taajuuskaistoja sinne tai tänne, missä radioamatöörit saivat edelleenkin harrastaa. Joo. Tekisi jopa mieli sanoa, että tavallaan radioamatöörit niin kuin pikkasen palkittiin siitä, että he löysivät lyhyet aallot. He saivat jäädä sinne. Joo, tuo on hyvin tosi mielenkiintoinen
homma on joo, tuo on kyllä jännä. Kyllä sanotaanko näin, että joo, se on kyllä, siinä on ollut, niin, joo, kyllä se on aika mielenkiintoista. Mielenkiintoisia ollut käänteet ja tälleen, niin ennen kuin mennään yhtään eteenpäin, niin kysyn, niin tiedätkö sä, missä tämä kuuluisa konferenssi pidettiin, jossa oli nämä niin sanotut roska-alueet esillä? Nyt mä en muista, missä se pidettiin, mutta samassa konferenssissa jaettiin myöskin tunnukset, niin sanotut maatunnukset, jossa Suomi sai sitten nykyiset kirjaimet Otto Faaraa, Otto Kiideon, Otto Heikki, Otto Iivari, Otto Jussi. Mm-hmm. Ja siellä, mitkä on samat myöskin lentoliikenteessä hyvin pitkälle. Sitä ennen ei ollut sovittu kansainvälisesti, mitä tunnuksia radiomatologit käyttää. Ja muun muassa Suomessa käytettiin tunnusta Eemeli Sakari. Eemeli tuli sanasta Eurooppa ja S Suomi. Joo. Nykyään Eemeli Sakari on Eestin tunnus, mutta se on toinen tapa. Joo. Joo. Niin, mutta kun sanoit nämä, että kaikkien radioliikenteessä on näitä, että on kirjainyhdistelmiä, niin sanotaan ne vähän kuin nimien kautta. Eemeli Sakari, Jari ja tämmöisiä. Niin oliko sekin vähän niin kuin radioamatöörien kehittämä idea, että? Ei, kyllä, se, ei kyllä, kyllä heti alusta saakka oli selvää, että jokaisella radioasemalla pitää olla joku tunnus. Jokaisen radioamatööriaseman, tai anteeksi, jokaisen radioaseman pitää tunnistautua. Ja sama näkyy tänä päivänäkin. Jos te kuuntelette vaikka Radio Suomea, tai Yleisradion radiokanavia, niin sieltä kerran tunnissa kerrotaan näitä, että tämä on nyt sitten Yleisradio, sitä tunnistautumista. Hmm. Ihan samalla tavalla, jos verrataan autoliikenteeseen. Jos Henry Ford nyt keksikin autojen valmistamisen, niin aika pian jokaiseen autoon tuli rekisteritunnus. Piti pystyä tunnistamaan, mikä tuo auto on, ja sama päti myöskin radiomoottoriasemia. Hmm. Ja alussa ne oli ihan mielivaltaisia tunnuksia, kun ei ollut mitään sovittu. Jos minä olisin ollut radioamatööri 110 vuotta sitten, niin mun radioaseman nimi olisi ollut luultavasti JJ, tai jotakin muuta vastaavaa. Joo, joo. Joo. JJ. JJ. JJ Radio. JJ Radio kuulostaa tosi hyvälle radiokanavan nimelle kyllä, että olisi varmasti helppo olisi muistaa silleen. Mutta sitten mennään nyt tähän historiapuoleen vähän syvemmin ja otan esille nyt, vasta nyt tämän Suomen radioamatööriliiton sivuston ja koko tämä radioamatööriliitto on sulle, Jari, tiedän hyvin, että on tuttu, hyvin tuttu liitto ja olet siellä vaikuttanut, niin, ja kuinka sillä on sitten pitkä historia takanaan. Niin nyt, jos laitetaan oikein isommin jossittelemaan hyvin ison asian äärellä, joka liittyy toisen maailmansodan jälkeisiin vaiheisiin, jolloin syntyi tämmöinen niin sanottu itäblokki, Neuvostoliitto satelliittivaltioineen. Niin kun ottaa huomioon se, että radioamatööriliitolla on hyvin pitkä historia takanaan, niin mitä se oli yli 100 vuotta jo? Kyllä, 102 niin, vuotta jo. Niin jos nyt lähdetään viimeinkin jossittelemaan, että mitä jos niin tämä kun toisen maailmansodan aikana oli hyvin lähellä semmoinen mahdollisuus, että Suomi olisi kuulunut tähän poppooseen Puolan ja Unkarin ja lukuisten muiden maiden lailla, niin mitäköhän se olisi vaikuttanut koko radioamatööritoiminnan etenemiseen Suomessa, jos Suomi olisi kuulunut tuohon poppooseen kylmän sodan vuosina? Mä lähden jo pikkasen pitempään, että tavallaan te ymmärrätte, että ymmärrätte paremmin mun vastauksen tähän kysymykseen. Koko 30-luvun radioamatööritoiminta oli Suomessa puolustusvoimien tarkassa syynnissä ja suojeluskuntien syynnissä. Päästäkseen radioamatööriksi piti saada suojeluskunnalta lupa tai niin kuin hyväksyntä. Ennen sotaa vuonna 1939, tai kun sota oli alkanut,
kaikki radioamatööritoiminta kiellettiin Suomessa, niin tehtiin aika monessa muussakin maassa, mutta yllättävää on, että jopa Saksassa ja Englannissa oli radioamatöörejä, jotka sodan aikana pitivät yhteyksiä keskenään. Sitten kun sota loppui, niin radioamatööritoiminta avautui pikkuhiljaa maailmalla, mutta Suomessa vasta vuonna 1947, niin kuin tuossa tekstissä näkyy, Suomessa tämä vapautuminen tapahtui 2-3 vuotta myöhemmin kuin muualla maailmassa sen takia, että valvontakomissio, joka johti tätä tavallaan Suomea sodan jälkeen, niin he vaativat, että Suomen radioamatööriliitto erottaa kymmenkunta jäsentä ja vasta sen jälkeen radioamatööritoiminta sallitaan Suomessa. Nämä kymmenkunta jäsentä olivat sellaisia, jotka komission mielestä, joilla ei olisi ollut hyvä olla radioamatöörilupaa. Eli 1947 sitten radioamatööritoiminta sallittiin Suomessa, ja se oli Neuvostoliitossa ja Itä-Blokin maissa vähän aikaisemmin vapautettu myöskin, mutta sillä erikoisuudella, että neuvostoliittolaiset asemat saivat pitää yhteyksiä ainoastaan Itä-Blokin asemiin ja keskenään. Eli neuvostoliittolaista radioamatööreiltä kiellettiin yhteydet länsimaihin. Se oli ehdottoman kiellettyä. Ja mehän ollaan tässä Venäjän Neuvostoliiton rajan takana, 1200 kilometriä vai mikä ollakaan, niin kaikki ne asemat ovat täällä erittäin voimakkaita, mutta emme voineet pitää yhteyksiä Neuvostoliittoon siihen aikaan. Muutenkin siihen aikaan ja hyvin pitkään sen jälkeen jopa 80-luvun lopulle saakka neuvostoliittolainen radioamatööritoiminta oli erittäin suuressa syynnissä. Yksittäinen henkilö sai radioamatööriluvan vain, jos hän oli valtion mielestä erittäin luotettava, mikä tarkoitti sitä, että hän oli jossakin armeijan virassa tai puolueen virassa. Ja jos tavallinen henkilö halusi radioamatööriksi, hänet ohjattiin kerhoasemille. Suurin osa neuvostoliittolaisista radioamatööriasemista oli kerhoasemia. Ne oli jonkun kolhoosin tai muuten kerhoasemia, ja siellä sai sitten aloitella sitä radioamatööritoimintaa isossa valvonnassa. Ja jos siellä pystyi toimimaan hyvin vuoden 2, 3, 4, 5, saatoit saada oman radioamatööriluvan. Okei, mutta mitä... kysyt, että jos Suomi olisi sitten jäänyt Neuvostoliiton valvontaan, niin mä veikkaan, että Suomessa tämä olisi ollut hyvin samantyyppistä. Meillä olisi ollut kerhoasemia, kerhoasema jokaisessa kaupungissa, varuskuntakaupungissa. Sä pääset kerhoasemalle pitämään yhteyttä. Siellä aina joku olisi valvonut sun liikennöintiä ja näin poispäin. Tämä varmaan olisi ollut meidänkin kehitys. Aivan, joo. Ja sitten mä näytän tässä sullekin tämän aikajanan, jossittelun pohjana on tämän tunnetun kirjallisen Ilkka Remeksin aivan ensimmäinen julkaisema romaani Pääkallo kehräjä, jossa kuvataan, että koska Suomi olisi ollutkin just tämmöinen vähän kuin Pohjolan DDR, niin, ja olisi ollut nimenomaan maarajaa niin kuin NATO-maihin, Norjaan sekä Ruotsiin, niin se olisi myöskin radioamatööritoiminnassa olisi voinut hyvinkin konkretisoitua tämmöiset sotilasliittojen väliset jännitteet tuolla tällä Pohjolassa päin. Kyllä, ihan varmasti. Ihan varmasti. Tämä Neuvostoliiton Karjala, niin sillähän oli aika paljon, en sanoisi eri vapauksia, vaan siellä radioamatööritoiminta oli vähemmän valvottua kuin muualla Neuvostoliitossa, ja Karjalalla oli jopa oma radioamatööritunnus, joka oli Urho Niilo, UN. Ja mä veikkaan, että samalla logiikalla, jos Suomi olisi jäänyt Neuvostoliiton hallintaan, niin me olisimme saaneet
Urho Faarao-tunnuksen, Finland-tunnuksen, ja sitten on tämä kerhotoiminta ja näin poispäin. Joo, ja sitten koko tämä radioamatööriliiton johtokin olisi ollut vahvasti kytköksissä joku, mihin liian johonkin Suomen politbyroon johtoportaaseen ja tälleen, ja olisi vahvasti oltu tarkalla korvalla ja silmällä, että miten tämä liitto toimii. Itse asiassa, Jokke, Suomen radioamatööriliitto olisi lopetettu. Aha. Näin kävi muun muassa Eestissä. Kun Neuvostoliitto sitten miehitti Eestin sodan loppupuolella, tai sodan aikanahan se jo miehitti, niin Eestin radioamatööriliitto lakkautettiin. Ja Eestin radioamatööriliitto kirjattiin pois kansainvälisen radioamatööriliiton papereista. Se oli semmoinen niin kuin toimistopäätös. Neuvostoliitto ilmoitti, että ei ole enää Eestin radioamatööriliittoa, ja sitten kansainvälinen radioamatööriliitto veti vaan nimen ylös nimen pois sitten listoista. Selvä. Mutta mun on pakko kertoa tähän hieno tarina. Oliko se 92, muistanko mä oikein, kun Eesti sai taas takaisin itsenäisyyden. Ja mä olin silloin hyvin paljon tekemisissä, mä olin silloin itse Suomen radioamatööriliiton puheenjohtaja, ja tapasin Eestin uudestaan perustetun radioamatööriliiton puheenjohtajan En Lohkin aika monta kertaa. Ja me matkustimme yhdessä hänen kanssaan radioamatöörien kansainväliseen konferenssiin, ja siellä kansainvälisen liiton puheenjohtaja sanoi, että onneksi olkoon, Eesti on nyt oma valtionsa, että te pääsette sitten meidän jäseniksi, kun haette jäsenyyttä. Se, mitä Eestin puheenjohtaja sanoi, mä en ole ikinä tuosta unohtamaan, hän sanoi, me emme ole koskaan pyytäneet eroa kansainvälisestä radioamatööriliitosta, emme myöskään aio hakea jäsenyyttä. Tämä aiheutti sen, että kansainvälinen radioamatööriliitto joutui muuttamaan sääntöjään sillä tavalla, että Eestin jäsenyys palautettiin. Eestin liitto ei hakenut jäsenyyttä, vaan se palautettiin jäsenyys. Siihen meni vuosi pari, mutta Eesti sai tahtonsa lävitse. Ja mun mielestä se oli tavallaan hieno ajatus eestiläisiltä. Joo, kyllä. Mielenkiintoinen tarina, ja lyhyesti voidaan todeta, että olisi ollut kylmän sodan vuosina tässä vähän niin kuin Suomessa, tämmöisessä vähän niin kuin Pohjolan DDR:ssä, satelliittivaltiossa, radioamatööritoiminta hyvin toisen tyyppistä ja hyvin jännä jossittelun aihe. Mutta nyt mun pitää itsekin tässä vähän niin kuin rientää muihin päivän puuhiin, mutta kiitoksia Jari Jussila oikein paljon ajatuksistasi ja opetuksistasi myös. Kiitoksia Jokke, oli kiva olla mukana. Joo, ja täytyy sanoa suoraan, että sulla on Jari kyllä erittäin mukavan kuulunen puheääni. Joo, kiitoksia. Mutta ei sitten tässä mitään, että oikein mukavaa ja ennen kaikkea aurinkoista viikon alkupuolta teille kaikille, ja pitäkää ittenne kondiksessa ja olkaa sitten niin sanotusti onlinein puolella, kun tämä aikajana useampaa pohditaan podcasti saa jatkoa sitten jossain vaiheessa. Joo, ja ennen kaikkea me radiomatoit toivomme, että hyvät radiokelit jatkuvat. Niin, kyllä. Joo, mutta ei mitään, että se on moro moro jokaiselle teistä. Se on moro moro. No.